Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ruokeli tätä elämää! Mut en mä nyt tätä mieltä ole. Kerron kaiken. Vai tehdäänkö hukkumissimulaatio? Netissä sain ohjeet tosi kivasti. Oletko käynyt? www.repomiesonhomo.fi Missä? Okei. Ne, jotka ei käy, ne on pelkureita. Ne pitäis ampua! Ne pitäis ampua! Ampua! Eikö sitä oo vähän? Haista sinä mursu paska! Kusipäät. No! Jumalauta! What you say? Mä oikeesti tarkoittanut mitään tosta. Nyt määrään sinut terapiaan. Ota se kitara! Pöysti, muista ette ole Jumala. Saatana! Sinä sanot tässä keskustelussa muun muassa... Voi helvetin perse! Kaikki menee päin vittua! Se sanoo, että se tykkää kesästä ja auringosta. Ja sä sanot siihenkin, että jumalauta on perseestä.